Mitä sulle meinaa niin kuin menestys? Mulle meinaa menestys se, että mä olen vapaa. Mä teen täältä asioita. Ja joskus se on sitä, että mä ajan radalla ja joskus se on jotain muuta, mutta mulle ajaminen ei ole vaan sitä, että mä siirryn paikasta A paikkaan B. Se on fiilistä, se on tunnetta, se on ilo hypätä siihen puikkoihin joka ikinen kerta.